Morjes morjes, Hannes Boutilta täällä kameran varressa. Tällä kertaa meidän pajalla asennettiin keulamoottori tämmöiseen Ockelbo 21 Cabin alumiiniveneeseen. Tää moottori tässä on tämmönen Minkota Ultra Quest, eli sähköisesti kippaava hiiliharjaton kone, joka pyörii 24 tai 36 voltilla. Ja moottorin akut latautuu töpselisähköllä, niin katsotaan tämän moottorin asennuskuviot läpi ja sitten ennen kaikkea puhutaan maasähkölatauksesta, eli 230-volttisesta latauksesta, niin että mitä komponentteja siihen on saatavilla ja mitä pitää ottaa huomioon, jos tekee niin sanotun töpselilatauksen. Niin tuttuun tapaan loikataan kyytiin ja katsotaan tonne pellin alle, että mitä tuli tehtyä. Yes. Ockelbo 21, tämmönen aika rouhea alumiinikoppivene tuosta länsinaapurista, niin useasti tämmöisiin etenkin koppiveneisiin valikoituu tämmöiset sähköisesti kippaavat keulamoottorit syystä, että jos sitten menee takatasolle kalastaa, niin ei tarvi ensin käydä edessä ja sitten mennä taakse heitteleen, niin se on kyllä kohtuuttoman kivaa, kun keulamoottorin voi tuosta sähköisesti kipata alas ja nostaa ylöskin. Niin jos lähdetään tästä keulan osalta liikenteeseen, siinä noilamain oli ihan symmetrisesti tommonen kaide ja knaapi, niin siitä ne rälläkällä lähti veks. Tuossa näkyy vielä sen kaiteen jäämistöä. Ja sen jälkeen tähän lähdettiin asettelemaan tätä keulamoottoria, niin tossa on meidän 15 millinen Quest-asennuslevy. Ton avulla tää saatiin silleen niin kuin aika mukavasti tähän kyljen sisälle, ja tämän asiakkaan kohdalla piti juurikin saada sisälle. Eli tää vene nousee ranturille, niin täällä on tolpat menee täältä ulkopuolelta. Silleen, että tuo keulamoottori ei mielellään saisi kolata niitä, niin tää on nyt niin sisällä kuin voi olla, ja toi niin kuin optimoitu tohon silleen, että se mahtuu kyllä kippaamaan, mutta sinne hädintuskin jää hesariakaan väliin niin kuin paksuudelta, että kun toi moottori menee tosta alas. Ja tää levy tässä, se on pultattu tähän kanteen, siellä on vahvikkeet alapuolella silleen, että tää on kuitenkin vene, millä voi ajaa kelissä, niin se olisi kiva, että se keulamoottori myös sitten pysyy siinä paikallaan. Niin se on puoliksi kyljen päällä ja asennuksesta tuli kyllin jämäkkä. No sitten jos katsotaan, niin kun lähdetään takaperin tonne akkuja kohti, niin tosta menee keulamoottorin virtajohto tommosen suojakuvun läpi tonne päävirtakytkimelle. Sitten tossa on miinuspultti ja täältä piuhat jatkaa sitten tonne ja tuolta ne menee tänne akuille. Ja toi johto tossa, se on kaikuanturin johto, eli näissä tietyissä moottoreissa yleensä tulee, tai yleensä, mutta jos on pedaali, niin tulee kaikuanturi mukana, niin tässä on kaikuanturi, mutta sitä ei nyt lähdetty kytkeen, mutta tossa on itse asiassa pedaalin johto, joka jätettiin esille, eli sitten tosta laatikosta löytyy pedaali, niin sitä voi asiakas halutessaan kokeilla. Ja tällä kertaa pistettiin tommonen musta bluesiin päävirtakytkin tohon, niin tuli oikein nätti kokonaisuus. Ja niin, luukku. Tää luukku tosiaan, no paljastettakoon, että se aukesi alun perin noin päin. Siitä on muistona eli toi lukko oli alun perin tossa, no nyt siinä on peitelevy ja köysiura oli alun perin tuolla, koska tää aukesi tonne päin, mutta nyt köysiura siirtyi sitten tohon. Ja tästä, jos oikein tarkasti osaa katsoa, niin tosta on sipastu semmonen 50 milliä pois. Eli se luukku ei ole enää täysin symmetri. Nyt se aukeaa sitten tänne päin. Ja saranat siirrettiin toiselle puolelle. Henkka sitä siinä aika kauan askarteli ja lopputulos on ihan sangen kelvollinen. Ja lukkokin menee kiinni. Niin siinä toi itse keulamoottorihomma. Sitten jos katsotaan, mennään tähän väliin tänne akkuhuoneiston puolelle, niin täällä on 2 12-volttista litiumakkua. Ja nyt sitten joku saattoi jo kysyä mielessään, että miksi 2 akkua eikä 1 24-volttinen. No, tässä ajateltiin silleen modulaarisesti, että se on nyt siinä ja tässä, että tuleeko tämä asiakas tarvitsemaan 24 tai 36 volttia. Ja nyt me vähän niin kuin jätetään ovi auki sille, että tähän voidaan myöhemmin laittaa 36-volttinen järjestelmä. Eli nyt nämä molemmat akut latautuu omilla latureillaan ja nämä on kytketty sarjaan.
se on tämä piha tässä, niin nyt jos kävisi niin, että tämä paketti osoittautuu mopoksi, niin sitten tähän laitetaan vielä 3. akku, tähän näin, kytketään se sarjaan, laitetaan 3. laturi ja tadaa, meillä on 36 volttia. Niin semmonen ajatus tehtiin tässä. Ja tästä päästään nyt sitten kätevästi tuohon maasähkölatauksen puolelle. Eli kyllä, akkuja voi ladata tälleen, että sulla on yksi akku tossa ja toinen tossa. Kummallakin on itsenäiset laturit ja mikään paikka ei räjähdä. Ei sen suhteen huolta. Ja tässä on ihan rehellinen tämmönen Defan Marine kaksoispistorasia, joka saa syöttöönsä tuolta, eli tosta. Ja kaikki, kellä on ollut joskus lohkolämpäri autossa, niin varmaan tunnistaa tämän pistokkeen. Niin tossa on nyt Defan tökkeli, ja tää kun työnnetään siihen, niin akut lähtee latautumaan. Ja se elementtikaapeli tulee tuolta tänne. Ja mitä tulee vielä siihen modulaarisuuteen, niin tämä töpseli tässä näin, tai vaikka pistorasia, niin toi on asetettu nyt silleen, että jos se myöhemmin tulisi se 3. akku, niin tämä yksittäispistorasia, tää saadaan kytkettyä tohon noin vaan. Chup. Ja sitten meillä on 3 tökkeliä siellä. Niin sen verran on suunniteltu eteenpäin, että jos tarvitsisi lisää tehoja, niin se sitten onnistuu. Ja sanottakoon, me ollaan jonkun verran nyt käytetty näitä Defan sarjoja, mutta näistä ei ole yhdelläkään videolla ollut tähän asti juttua, niin tietyissä tilanteissa nämä on todella käteviä. Useasti se nousee silloin vastaan, jos on enemmän kuin 1 laturi. Mutta jos on vaan silleen, että yhtä laturia pitää ladata, niin mä en välttämättä näe syytä, että veneessä on defatökkeli, jonka päässä on tämmönen, mihin kytketään laturi. Et ennemmin sitten ehkä katsoo sille laturin piuhalle semmoisen paikan, että sen saa heitettyä suoraan kiinni. Mutta sitten kun pitää saada useampi härveli kiinni toisiinsa, niin nämä on aika käteviä ja näihin ei tarvitse minkään valtakunnan lupia. Jonkun verran rahaa, mutta siinäpä se. Ja näitä Defa-systeemejä on vähän jonninmoisia. Yleensä me käytetään tätä lyhyempää kaapelia, eli tässä on tämmönen krominen lärpytin ja sitten 60-senttinen kaapeli, niin tää on useimpiin asennuksiin riittävä. Mutta nyt tässä veneessä täältä tuli sen verran matkaa tonne, että me laitettiin tähän semmoinen sarja, joka sisältää sen 1,5 metrisen kaapelin ja sitten itse asiassa myös ton niinku vihreän kaapelin itsessään. Niin komponentteja on monenmoisia ja ne valitaan sitten aina tarpeen mukaan. Ja sittenhän, mitä tulee maasähkölataukseen vielä, niin jos oltaisiin sitten satamassa, missä on paljon veneitä, niin sitten päästään asiaan nimeltä galvaaninen erotus ja vikavirtasuojaus, niin siihen löytyy vielä oma sarjansa. Ei mennä siihen sen enempää, mutta jos oot yleisessä satamassa, niin sitten sun veneestä pitäisi löytyä se galvaaninen erotin. Ja myös se vikavirtasuojaus on aika kiva olla siinä kytkettynä, koska ne satamasähköt on useasti mitä sattuu. Mutta tämä vene on ranturilla asiakkaan omassa pihassa, niin tämä yksinkertaisesti huomattavasti tätä hommaa tässä. Mutta joo, eipä siinä sen ihmeempää, että komponentit tonne vaan niin somasti kun vaan saatiin ja putkitettuna tonne ja täältä menee putket sitten tonne päävirtakytkimelle. Ja toi päävirtakytkinhän nyt ei sinänsä, se ei välttämättä olisi mitenkään pakollinen, mutta tommonen nyt laitettiin tähän, koska sitten jos on todella pitkiä aikoja, niin vaikka täällä on tää virtanappi, niin toi saattaa silti, ainakin olen testannut, että ihan pikkusen se saattaa syödä akkua, niin olkoon sitten niin. Ja ehkä nyt show mielessä voidaan vielä näyttää tosta, että hyväksytään ensin ehdot ja tosta sitten. Noin, ja sitten lähdetään alas, niin sinne menee. Tämmöstä. Niin lämpimästi voin suositella tämmöstä sähköisesti kippaavaa härveliä, jos on mukavuuden halunen tai löytyy koppivene, tai sitten on vaikka jos on jotain liikuntarajoitteita, että se keulamoottorin nostaminen ja laskeminen ei niin vaan onnistu, niin nämä on kyllä loistavia pelejä. Ja tästähän se vanhempi versio, se on vähän kevyempi kuin sitten tämä Quest-sarja on kyllä aika jyty. Tämä vaatii 2-3 henkeä tuohon, kun nostellaan paikalleen. Niin, hienoja pelejä. Mutta jos painitte omien veneiden kanssa latausjärjestelmien sun muiden
pohdintojen kanssa, niin tämmöinen niin sanottu DEFA-järjestelmä on kyllä toisinaan aika näppärä, mutta ei sekään autuaaksi tee. Tälle asiakkaalle tämä oli kuin nenäpäähän. Hän ei siis, kalapaikat alkaa heti kotirannasta, niin se, että oltaisiin tehty perämoottorilataus, niin se ei välttämättä olisi ollut tarpeeksi itsessään. Niin se, että akut vedetään kotipihassa täyteen, niin se on toisinaan myös todella hyvä vaihtoehto. Mutta sitten jos olisi paljon siirtymää paikasta toiseen, niin sitten se perämoottorilataus on aika ehdoton. Hyvä. Kansi kiinni ja tää vene lähtee Kustaviin. Moikka moi!